Katsopas vain, äiti kulta. Näytät voivan huonosti. Loukkasit Klausia pahasti. Sitä parempi. Mutta voiko vessanpyttyä loukata? Ja jos voi, niin kuinka paljon? Miksi sinä kohtelet minua niin julmasti? Koska sinä häpäisit isäni muiston. Ottamalla tuon eunukin nimen. Etkö voi antaa anteeksi? En. Päinvastoin. Vilkaisepas tätä. Aiotko tappaa minut? Minäkö? Oletko sinä hullu? Sen sinä saat hoitaa itse. Mutta Klaus... Pelkän yhtä härski, kun tappaa miehensä ja naida tämän juoksupoika. Tappaa miehensä? Niin juuri minä sanoin. Hyvästi sinä onneton ja hätäilevä tyyppi. Luulin sinua pomuksesi. Mutta nyt huomaat, että touhulu voi käydä vaaralliseksi. Huomaatko, kuinka tästä puheliaasta hölmöstä on tullut arvokas, vakava ja hiljainen, kun hänen on käynyt kalpoten? Minä raahan suolinipun pois, nukut paremmin ilman sitä. Tulkaa nyt, herra. Loppuun saakka. Ja sinä, äiti, tästä edes lukitset ovesi Klausilta. Koita nyt kerrankin elämässäsi olla luja.